Joo, Saarin Seppo. No niin, mitäs kuuluu? Onko siellä mukaan paikallislehti? Paikallista-lehdestä ja Näytä haastattelua. henkkaris. Ei mulla mitään henkkareita mukana. Ai. Ei oo, ne jää kuule. Tänne ei puhu mitään. Et puhu. Ihan vaan ajattelin kuule kysellä, että miten on päivä mennyt. Mitäs sinun ritsut kuuluu? Ritsulle kuuluu Onko tää ihan... sinun syyllinen? On joo, nää kaikki kolme. Kaikki kolme tässä. Tässä nämä kolme, tässä näin. Ne ovat syyllisiä. Joo. No mites sulla on päivä mennyt tästä Marengista? Ihan surkeasti. Surkeasti? Joo. No voi hemmetti, keneskaan oot ollut? Kenes kanssa oot viettänyt aikaa? Mä oon yhtä aikaa karhu. Karhu? Ja siinä vaiheessa menee sen verran surkeasti, että tuo Venäjän opiskelu ja Venäjän karhu, se puhuu eri suomea kuin siinä. Aivan. Aivan. Näytäs kyntis. Joo, aika puhtaat. Joo. Ääni meni vähän likaiseksi, kun kaiveltiin tuo. No perkele, mikä se siinä on? Tämä. Ne linssit kuuluu. Mun ei tarvi leikata kynsiä ainakaan joka kohdalla. Ei. Mun kannattais... Pelkäätkö se hirviä? En pelkää hirviä. Itse asiassa kesytin kerran yhden ratsastin sillä Kuutamon alla. Oli kuule järvivaisemat, otin sarvista kiinni ja olin, että nyt kunnolla poika. Just tällä. Eikö se ollut kanan? Tähän siihen puhut. Pitäisikö me ostaa hernesoppaa lisää vai? Hernesoppa on hyvä tietysti, että No, mehän Keniassa purkitettiin sitä aikanaan silloin 30-luvulla. Onko sulla mitään tarjolla? Ei oo nyt että ei oo nyt tarjouksessa. Aika köyhiin on kun rikkaat on kerran noin pitkä mekko. Niinhän ne meksikolaiset tuppaa ole. Keitäs nää esimerkiksi tämmönen sirkeä nainen tässä? No, tässä on Jarkko, Helmeri ja Kuustonen. I don't know. Se on että tällähän on niinku tenis. No niin, katsotaan se. Varmaan sieltä pillun puolelta se on tullut. Itse asiassa en, jos tarpeen. Tästä saa niin hyvä stillikuva. Pariskunta. Sulla on tummat hiukset. Joo, katos perkele. Onko? Sano, kuinka? Kuule, porotyttö on. No, me tultiin haskeilla, kuule. Meillä on hirveen hieno rekki tossa, kuule, haskeja on. Kuule, oli, ja niissä on jouluvaloit ja jatkuroikka vedetty Lapista asti. Onko siellä Lapissa vaan minkä takia silmäokulaarit noin isot? Haista. Onks hyvä? Naura vähän enemmän. Kai se muuten onnen. Sulaks naama? Noin, onneksi on. Kaksi sutta näkyy eikä. Joo, no, on muuten ihan itse metsästetty nämä sudet. Painatettiin painaa. Älä käsyttäkö niitä. Ei okei, no joo, villejä vieläkin kuule, ne ulvoo välillä yössä, ei se ole unta, kun kaveri soittaa, että jumalauta ne sudet mun paidassa taas kuule huutelee täällä. Niin, että vartiokoira. Niin, vartio. Sano, missä kuntaa se on sinne. Missä kuntaa? Niin, kuntaa perkele. Eduskuntaa. Eduskunta, joo. Tuo Kemi on kyllä ihan kiva kaupunki. Mä synnyin Bangkokkiin. Joo. Joo, sitten mä puhuin 7 kieltä, kun mä synnyin. Soitin viulua. Mä kävin Torniossa. Kävi etsiä siellä töitä. Valtio maksoi kyyti. On kiva. Sitten me huomasimme, että ei osaa töitä tehdä. Lähdin takaisin. Samalla reissulla siellä on vielä. No se ei oppinut. Eli on siellä. Sitten rupesin harrastamaan mitä se olikaan, runkkausta. No ihan kiva juttu. Sekös se haju olikin? Oli haistavina vanha piimä. Mut siinä ei terveyttä menetä. Ei menetä, ei. Mut voi joku mennä sokeeksi kuule kun. Ai, tää limpitrooppi. Katossa. Paitsi jos on paineet nollas.
Jes. Jää sisään. Tiedätkö mitä? Tapillilla ilmeisesti. Me ei ole Suomessa saanut tautia. Ulkomaat kyllä. No se on hieno. Minkä taudin sait? Klamydia. Mä ajattelin, että joku henkisen puolen. Se on varpaitten välissä. Niin, varpaitten välissä. Harvi. No, kiva juttu. Se oli virolainen huore ja sitten maksoi siihen aikaan 300 markkaa. Perkele, kun me oli ikään kuin kihloissa tuolla yhden kanssa. Niin me joudun kysyä silmiin, miksi Kustassa kiinni? Lähetäänkö tupakkaan? Joo.